Mennään vielä... Mennäisikö te maaliin sinne syvemmälle? Joo, miksi ei? Siis, mä voin saattaa ne muut aiheet ensi jaksoon. Kun tommosta tosi jännää settiä tapahtui, niin mä haluan ehdottomasti kokea lisää. Ja mä olin siis oikeastaan ajatellut, että mennään tonne Eyeball Worldiin ja ehkä tuohon Dark Worldiin, mutta se Dark World on semmonen paikka, jossa ei oikein ole mitään valoa, että en mä nyt tiedä, että ette näkis mitään ja mulla kestää pitkään ennen kuin mä löytäisin jotain. Ja siellä on yksi aika suosittu efekti tai semmonen niinku hyvä efekti kuitenkin tajutakseni. Että sinne pitäisi ehkä saada joku... Onko semmonen kuin valoefekti, että me jotenkin päästäis silleen siedettävästi liikkumaan siellä, koska... Tälle perusihmisenä, niin mä en haluaisi liikkua missään hirveän pimeissä paikoissa. Niin kauan, kun mä siellä varmaan joutuisin liikkumaan. Okei, hetkinen. Joo, nyt ollaan takas täällä siis. Toimikohan tää nyt taas kerran sille, että mennään vaan suoraan tähän. Joo. Ei se 1/64 niin tapahtuma todennäköisyys oo totta edes. Että täältähän pääsee ihan noin vaan. Tätä Candle Worldista tänne The Maaliin. Ja siis se oli ehkä, ne tarkoitti ehkä sitä Tetrislandian mestaa. Että siellä se todennäköisyysprosentti juttu oli, se ei prosentti, ei 1/64 voi oikein sanoa prosenttina, tai siis kyllä silleen voi, mutta tajuutte varmaan. Että mä en edes muista, mikä sen maailman nimi oli enää. Jossain vaiheessa mä sen on tiennyt, mutta kutsutaan nyt sitä Tetrislandiaksi ja nyt meidän pitäisi nopeasti löytää joku. Okei, tuolla oli joku vihreä mies, joka varmasti tekee tommosia vähän häiriintyneitä ääniä. Kun puhutaan hänen kanssaan, no pidettäköön normaalina se asia, että hän ei ainakaan ottanut päätänsä irti hartioiltaan. Ja tää on varmaan tosi badass kaveri, joo. Sen niinku näkee ihan pennun ilmeestäkin. Jaha. Tällainen paikka. Onks tää nyt taas joku ansa? Älä vaan sano. Numero 9. Onks tää nyt joku vihje sille, että meidän pitää painaa 9, niin me päästään pois täältä. Vai? Ja mikäs musiikki tää on? Flute! Effekti, kiva juttu. Ja tästäkin on tehty semmonen aika hyvä remixi YouTubessa. Mä muistan tän soundin. Okei. Varsin jännittävää. Mut mitään muuta täällä ei vissi oo, ja mä en edes haluu puhua ton noidan kanssa, koska totta kai se teleporttaa mut johonkin helvettiin. Katsotaan saaks me tää musiikki pois. Soitetaan tätä. No okei, tuotaan sentään jotain iloa tähän synkkään maailmaan. Ja soittaaks tää niitä samoja nuotteja kuin mitä se yksi niinku nuotti ime hirviö siellä, tai minkälaisia ääniä se päästeli. Mun mielestä ne jotenkin muistuttaa vähän sitä samaa soundia. Joo. Mut mä mieluummin pyöräilen, niin mä pääsen vähän nopeammin liikkuun päällä. Tai ei toi paljon auta siihen. Musiikkia. Ei, mä en halua enää mennä. Ei. Ei, on ei. Tuon kanssa minä en enää halua pelleillä. Tai leikkiä. Koska veren kanssa leikkiminen on jotain, mikä kuuluu Mad Fatheriin, sanoisin. Aijaan ja hänen outoon perheeseensä. Jos muuten verrataan soundtrackeja Ibiin ja... No sanotaan niin, että voitaisiin vaikka ajankuluksi verrata näitä Mad Fatherin, Ibin ja Jumenikin soundtrackeja. Mun mielestä kaikilla on aika selkeä teema. Ja siis tää on vaan mun oma mielipide, tää ei oo mitään netistä luettua juttua oikeastaan, että voitais aloittaa Ibistä. Siellä ollaan taidegalleriassa, joka muuttuu pian noidutuksi. Sä pääset maalausten läpi ja silleen outoja asioita tapahtuu. Nää mannekinit tulee eloon ja sit noi niinku ihmeen taulut. Tai niistä tulee semmosia... Tai niistä tulee eläviä. Niin
se teema on varmaankin creepyä, mutta kaunista, koska jos ollaan taidegalleriassa, niin kaikki nämä jutut, mitä siellä on, kaikki maalaukset ja näin, niin niitähän kuuluisi oikeastaan olla niinku esille panoa varten sillä, että ne olisi kauniita ja niitä olisi kiva katella. Niin mun mielestä se soundtrack sopii tosi hyvin siihen, että se soundtrack on just semmonen creepy, mutta kaunis. Että siinä pelissä on muutenkin niin hyvä soundtrack, että mä en tiedä oikein, että mikä sopis paremmin sen tapaiseen peliin. Ja sitten on Mad Father. Mun mielestä siinä on aika paljon tällaisia nimestäkin kuulee jo, että Mad. Niin kun ajatellaan sitä hullu teemaa, niin kyllä se sopii siihen tosi hyvin myöskin, että mä en oikein sen syvemmin muista perustella, mutta sopii siihen tosi hyvin. Ja sitten on tää Jumen Ikki, jossa on näitä loopy soundtrackia. Että kuten kuulette, niin tää soundtrack, mikä tossa äänellä kuuluu, niin se on periaatteessa loopia jostain 6 sekunnista, joka soi koko ajan. Ja monet soundtrackit on just tämmösiä. Hetkinen, päästäänkö tästä johonkin? Ei. Niin se päästäänkö täältä yhtään mihinkään? Musta tuntuu, että mä pyörin nyt koko ajan tässä samassa paikassa. Vai oliks vaan toi flyytti ja ja sitten tämä mesta, jossa on toi perinen äijä. Niin siis, mihin mä olin tulossa tolla oli, että kun ollaan unessa, niin sun aivot ei toimi oikein kunnolla. Ja sen takia nämä musiikit ei välttämättä olekaan niin pitkiä tai silleen, koska ne ei voi olla niin monimutkaisia, jos sä oot unessa. Sen takia just, että sun aivot ei oikein toimi. Niin kun, ne on silleen laiskempia, kai. Ja kun mitä ne on, kun sä oot hereillä. Niin sen takia nämä musiikit on näin yksinkertaisia. Ei siis jälleen kerran, niin tää on vaan mun oma mielipide, että ei mitään faktaa tai tälleen, mutta se on varmaan niinku just tän teemana, että näiden musiikkina ei kuulukaan olla tällaisia niinku tosi ybersiistä. Jotkut näistä musiikista on tosi niinku kuunneltavia ja silleen chillejä ja sun muuta. Mutta niin, siis sekin sopii tosi hyvin siihen teemaan, että mun mielestä näistä 3 mainitusta pelistä, niin mun mielestä paras soundtrack on kyllä Ibissä. Ibo oli ihan loistava peli. Mutta, hetkinen. Oho. Eli siis me pyörittiin tuolla näköjään ihan turhaa. Mutta mä saan ainakin mun mielipiteen sanottua nyt. Noista asioista ja okei. Okay. Me ollaan taas täällä mystisessä metsässä ja täällä on sammakko. Mitä muuta jos me puhutaan sammakon kanssa tässä frog modeissa? Ei mitään, jos pompitaan, ei se auta yhtään mitään. No, sammakot on tyylisiä. Ainakin mun mielestä. Mutta tsekataan taas mitä täältä päin löytyy. Mä en tiedä kauanko mä oon Mä en tiedä, että kauanko mä oon kuvannut, mutta musta tuntuu, että tästä saattaa tulla 2 jaksoa. Jos se on joku 1,5 tuntia, niin kyllä mä varmaan sit... Tai no siippuu vähän, että mistä kohtaa pätkäsen ja näin, mutta mä yritän nyt tää jaksot jatkossa silleen 15-20 minuuttia. Mutta me teleporttaudun... Ja mä en edes testannut sitä cat-efektiä, voi hitto. Teleportauduttiin johonkin tämmöseen mestaan. Teleportaatio-shittiä. Ja siistii musaa. Eli tää on nyt ilmeisesti joku putsle tai jotain. Päästäänkö tästä yhtään mihinkään? Vai ajaks? Jos tää ei kohta ala johtamaan johonkin, niin okei. Tässä oli tämmönen sininen. Okei. Mitä vit... Ei! Slender! Helvettiä! Mun pää on nyt ihan räjähtänyt siis. 95569. Onks toi joku... Mitä? Tää alkaa muistuttaa jotain. Niin jotenkin pienesti miniskäppii. Okei. Mun aivot räjähtää kohta. Sen verran mä sanon teille, että... Juu!
en varmasti kovin mielenkiintoiselta nyt kuulosta, mutta... Selvitetään sitten tiemme tämän mestan läpi ja... Mis me ollaan? Ah, tässä. Mä en edes löytänyt itteni ja... Noin vaan puhuu jotain potaskaa. Selittelee omituisia numerosarjoja ja tuolla on tommonen... Staircase, josta päästään pidemmälle ja... Niinku 8-bit meininkiä. Täällä on toinenkin tommonen portaikko. Mestaa... What the fuck? Näettekö te nyt mitään? Jos näette, niin mä veikkaan, että ette kovin paljon. Itse ainakin näen vähän punasävystä taustaa. Ja vähän vettä. Siis... Tää peli... osaa kyllä yllättää. Koko ajan. Ensin ollaan jossain... Hyi helvetti, mitä noi on, hyi saakeli. Joo, mä en edes yritä kerrata, mitä kaikkea me ollaan tehty, mutta okei. Viis... Blä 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 blä, numerosarja. Joo, jos me... Joo? Onks tää nyt joku pelin trollaus vai? Joo! Jos me ei päästä kohta minkään järkevää. Miks tästä tulee tämmönen valikko? Mitä järkeä tässä on? Jos me ei päästä kohta mihinkään, niin... Ja siis kohta, mä tarkoitan sillä, että... Jos saa alle minuutissa... Niin musiikki loppui. Jos ei päästä mihinkään järkevää, niin... Mä oikeesti... Rage quittaan ja... Poistun... Unestaan ja... Mulle tuli niinku pieniä kylmiä väreitä. Mitä vittua? Oikeesti mä en... I don't even know! Niin mikä paikka tää? Okei. Okay. Mä luulin, että me ei oltais päästy tosta eteenpäin, mut nyt me ollaan... Jossain... Onks tää se white dessert? Valkoinen jälkkäri! Ei nyt kuitenkaan vaan valkoinen aavikko. You don't say. Ja kukas sinä olet? Hei! Tyttö! Look over here, girl! There's a... handsome man. No ei nyt oikeesti vaan siis... Tyttöjähän me ollaan. Hei! Voit sä kääntyy? Vai meneekö toi... tarkoituksella koko eteenpäin? Joo? Saadaanko me nyt uusi kaveri? Vai mikä on homman tarkoitus? Noin. Nyt voidaan puhua hänen kanssaan. Hei! Onks toi oikeesti niin tylsä tyttö, että me ei voida puhua? Cat effect? Tää on aika creepy. Ei ilmeisesti voida tehdä mitään tolle tytölle, mut siis mä oon nähnyt ton tytön jossain... screenshotista tai vastaavaa, että... Tosta pitäisi tulla joku välikohtaus, muistaakseni. Mutta meillä ei ole jotain tiettyä juttua, jonka avulla me voidaan toteuttaa se. What? Tää alkaa oikeesti olla liikaa mulle. Mä en tiedä, ootteko huomanneet sen, mutta... Tavallaan tekee mieli... poistua tästä unimaailmasta tällä hetkellä. Mutta tavallaan tekee sitten mieli taas tutkia. Mikä tää on? Onks tää niinku tärkeetä tai jotain? Ja... Siis nyt me ollaan... Muistan kun me oltiin täällä aikaisemmin. Me päästiin aika nopeasti eri paikkaan. Okei! Tuolla on joku suu. Josta... Me päästään... Tänne! Ja nyt me ollaan sitten täällä Teflislandiassa. Tää on liikaa mulle. Ihan oikeesti. Mä en halua kuulostaa nössöltä tai mitään, mut... Nyt mä oikeesti vähän... Jäin ihmettelee, että mitä vittua äsken tapahtui.
niinku enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Että nämä kaikki asiat, mitä aikaisemmin on tapahtunut, on myöskään ole kovin normaaleja, mutta tää... Tämä on jotain ihan... Joo, en tiedä. Mutta olisi tosi kiva päästä sinne The Maalin huipulle. Koska kuten saatoin jo mainita, niin sieltä pääsee Witch-efektillä lentelemään. Ja oltiin avaruudessa 8-bit-maailmassa, jossa on ihan perseissä. That's you, menikki. Ensi jaksossa jatketaan. Tästä tuli varmaankin 2 jaksoa, mutta toivottavasti tykkäsitte jaksosta tai jaksoista. Se on vähän nämä, miten mä nyt leikkaan tälleen, mutta toivottavasti tykkäsitte. Aiheita saa ehdottaa. Nyt se on aika tärkeää silleen, koska mä luulen, että mä en oikein keksi. Tai siis oli mulla pari aihetta, mutta aina saa ehdottaa kuitenkin, että tuota ne pari aihetta, mitä mä olin aiemmin ajatellut, niin se ei kestä kovin kauaa muutenkaan, mutta niin, ei sen enempiä höpöttelyä, se olisi morjees.